Hei kaikki! Jokaisella on se oma bravuuriruoka, johon vannovat nimensä. Mutta Suomi, olette kyllä pistäneet parastanne paskan kanssa. Kyllä, kuulit oikein. Paskaa. Älä huoli, se ei ole sitä mitä luulet. Paska on nimittäin ihastuttava perinteinen suomalainen ruokalaji, josta kaikki puhuvat. Kuvittele ruokalaji, joka on niin hyvää, että se on nimetty. No, tiedäthän kyllä. Mutta ennen kuin alat kyseenalaistamaan suomalaista keittiötä, puretaanpa asia osiin. Paska tehdään hienoimmista raaka-aineista, sekoitettuna rakkaudella ja ripauksella huumoria. Se on kuin paras mahdollinen lohturuoka, käärittynä hassuun nimeen. Täydellinen perheillallisiin, erityistilaisuuksiin tai silloin kun kaipaat hyvää naurua ruokapöytään. Joten seuraavan kerran kun olet Suomessa, älä epäröi tilata paskaa. Se muuttaa aterian varmasti ikimuistoiseksi seikkailuksi. Sillä ollaanpa rehellisiä, vain suomalaiset voisivat saada jotain niin herkullista kuulostamaan niin mielenkiintoiselta. Nyt voit tehdä vaikutuksen ystäviisi uudella tietämykselläsi suomalaisesta keittiöstä. Ja muista, kun olet epävarma, sano vain paskaa.